En mä tiedä, mistä se on se semmoinen älytön into tullut, että on pakko tehdä. Se on vaan, jostain se on vaan tullut pääkoppaan. Ei se sieltä ole lähtenyt pois. Tuskin lähteekään. Väkiväärään nähdenhän täällä on paljon autoja. Kaiken maailman autosta kiinnostuneita hörhöjä. Se on ehkä sitä, että kun tämmöisen auton kyytiin hyppää, niin se aika pysähtyy. Sä elät sitä hetkeä. Se on elämys jo se matka, ei pelkästään se, minne sä oot menossa. Mitä vaan voi tapahtua, kuka vaan voi sut pysäyttää tuolla jossain kadulla ja ruveta heittää juttua. Hei, mulla oli tällainen silloin, kun mä olin nuori, tai meidän isä osti tämmöisen auton. Ja miljoonia tarinoita kuulee. Siis ne on ihan mielettömiä. Aivan upeita. Curiosity running wild. Cruising and playing the radio with no particular place to go. Sitten kun näitä on useampi auto letkas liikenteessä, niin aina se aiheuttaa sen, että päät kääntyy ja pienet lapset heiluttelee tai isommatkin ihmiset heiluttelee ja moikkailee. Ja ei ne jätä ketään kylmäksi. Ei tarvi omistaa autoa, ei tarvi mennä ensimmäiseksi ostaa joltain kallista autoa, vaan voi tulla ihan juttelemaan esimerkiksi tämmöiseen tapahtumaan, niin tulee juttelemaan, kyselee omana ittenään. Kyllähän me näistä aina kerrotaan. Ja sitten jos se juttu kulkee ja ihan niin kuin muidenkin ihmisten kanssa, sä tuut tutuksi ja hyppää kyytiin, lähdetään ajelemaan. Sitten se tulee. On kädellä 59 kädellä Kupereville ja 60 Tesuta. Kyllä naisia on paljon ja on paljon sellaisiakin naisia mukana, joilla on niin kuin ihan oma auto ja itse sen laittaa ja tekee yhä enenemässä väärin, että semmoiset kliseet just siitä, että se on äijien juttu, niin jää pois. On olemassa sellainen automobiilikerho naisille, ihan oma semmoinen, siis yli 20-luvun ja vanhempien autojen harrastajille. Heillä on taipumus, että pukeutuu sitten todellakin niin kuin sen tyylin mukaisesti. No mun mielestä tää on upeeta, että tää on pysynyt olemassa. Siis koska 50-luku ja jenkkiautot, niin niitä on ollut harrastuksena tavallaan moneen kertaan. Ja nyt puhutaan, kaikissa muotilehdissäkin puhutaan, että 50-luvun uusi tuleminen. Musta se on aivan loistava harrastus ja tuon tyylin pukeutumiset ja muut, niin ne on pysynyt hengissä ja taas tulee enemmän julkisuuteen ja tavallistenkin ihmisten näkyville. Että ei me mitään ihmeellisiä olla, mitään rankareita olla. Pitää olla jollain tavalla hölmö tai hullu, että tähän lähtee mukaan. Mukaan vaan, jos kiinnostaa.